Perriinin YV-ketju rakensi muutamat hyvät tekopaikat ja aloitusvoitto tulee Perriinille. Kalteva ampuu maalin! Perriinille kolmas tehopiste tänään ja siinä ei nyt ylivoimalla kauan nokka tuhise Jypillä. Jyp on tehnyt kolmannen erän ensimmäiseen kymppiin peräti kolme maalia ja lukemat ovat jo 4-2. Ainoastaan 6 sekuntia viihtyy Kudelka jäähypenkillä, kun Mikko Kalteva aukaisee tämän kauden maalihanan Perriinin aloitusvoiton seurauksena.